kengät päästä näin. Oi vittu, kun lattia. Meni. Ootapa siis 2014 lopussa mä katson Metsäkeijon striimejä. Mulla oli se kulli seiso silloin, mulla on oikeesti hirveet paneet. Oliks Misa antaa pillua? GGS. Miskellä Petari. Vittu on tyhmä ämmä, vittu lyön sitä saatanaksi tulee himma. Läski huono vittu. Se oli vaan sitä, että mä oon varattu vittu. Niin on minäkin saatan 100 kertaa paremman näköinen mojen kaksoa vittu läski huono vittu. Oli se vaan sitä, että vittu enää oli tapaa läski huono! Minäkin vittu, se on vittu ruma läski ämmä vittu! Paja vittu huono! Vittu ei sulla mitään. Tässä oli silleen, että mä oon vittu sinkka. Sit mä olin silleen, että vittu, että mä roin rumaa huoraa vittu paniskaa vittu, ei vittu ruma ämmä vittu. Vittu siis oikeesti vittu. Tekin vaikka vittu 16-vuotiaat neitsyöt, niin vittu se, että te ois pannussa. Tässä oli niin ruma se ämmä, se on äsken vitun paska vittu. Niinku työtönkään vaikka 30-vuotias velho, niin ei se oo sitä pannu vittu, se ihan vittu roma ämmä vittu. Siis jos mä olisin nähnyt sen uudestaan, mä olisin vittu tappanut sen vittu. Vittu huono! Läski paska vittu. Oli vaan sinne vittu Hennako sen nimi oli? Joku Henna tai Heta tai vittu mikä olikaan vittu jos... Niin vittu läski ja ruma huora vittu, mä olin vaan silleen et vittu... Sua en panis vittu vaikka maksettais vittu läski huora vittu. Painu vittua mun Kuopiosta vittu, me takas siihen satana Neekerilään missä asutkin vittu. Ei oo renkkiä pelas. Pane. Ei vittu siis oikein vittu kun siis tiedättekö kun se oli niin läski se ämmä vittu siis se niinku se kattokaa. Tässä on mun kädet, tässä on mun 2 kättä. Tässä on se läskihuoran pillu. Siis se pillu on about varmaan tän kokoinen, niin kaikilla läskeillä on vittu iso pillu kun ne laskee oikein käytännössä. Ja sitten kun se on vitun läskejä, niillä on vähintään tän verran rasvaa niitten vitun läskin pillu edessä saatana. Niin sitten sulla pitää olla vähintään 25 cm kulli, niinku tän verran vittu. Tän verran vittu kulli. Että tää vittu edes päästä sellainen pillun päälle ja sitten siihen päälle. Teillä pitää olla vittu Ronni Järemö! Ronni Järemö! 30 cm! Että päästä edes sisään saatana vittu. Hootesta vittu. Oikka. Oho, oi moi. Ihan aina kovaa kun tää kerätelemassa. Isä on vittu alipainoinen, vittu sitä hyvä panne, kun se ei mitään mulla jäi kesken tää juttu, se niinku Misa kato, siis mä olin kerran vittu, mä olin nukkumassa vittu, kello oli varmaan joku 4:30 aamulla, sit tulee baarista silleen, Timo anna kuulee, mä oon ihan vittu keemassa, sit mä oon silleen, että vittu no joo vittu, no niin vittu, anna mennä vaan, sit Misa vittu hyppii kullin päälle, niin se 15 sekkaa, mä tuun, mä oon vitun keemassa, mä tuun 15 sekuntia, se on ihan vittu, se on vittu masentunut, kun mä tuun johonkin 15 sekuntia, Misa on vaan menee vittu ihan vittu masentunut näköisenä vittu sängyn reunaan makaamaan vittu silleen.
Timo antoi 3 sekuntia. Mua nauttaa vittu. Bossi autolla poskeemaan. Voin kertoa taas sen verran, että tiikka... Mä olin kerran Misan kanssa silleen, että vittu... Tiedätkö, mä olin nukkumassa. Onks sun pilikokoinen mitä näin? Ei Jiitolu, mun pili on tän kokoinen, niinku 25 c. Tän kokoinen vähintään, 25. Kuitenkin. Mut siis... Me oltiin... Timo tuli vaikka kertaa miten soittaa läskiämme, joka tulee ahdet sanoa, että VITTU LÄSKE! Voila! Noin palissa vaikka maksasit mulle vittu, saa silleen, että my right vittu, I am a woman vittu, women are equal to men, bla bla vittu, sanoit silleen, että vittu läskimään vittu. Annat sille saada, tai no, siis tiedätkö vittu, sä voit panna sitä. Siis sä voit panna sitä läskiä, mut muista sitten aamulla vittu, sä jätät sille saatana vittu, sä jätät sille niinku lahjakortin vittu salille, et vittu läski huorome vittu siis niinku mene salille vittu, ai vittu, että vihon bossi X2B lään. Muna ei seiso näin kännissä. Paitsi sitten kun Misa tulee, niin se on... Siis niinku tiedättekö, Misa tulee about kello 1. Misa tulee viimeistään 2 tunnin päästä. Ei se vitun läski huoren kanssa. Misa tulee kuitenkin 2 tunnin päästä, se on ihan vitun kännissä, se on ihan vitun kiimassa. Mä oon silleen, Timo anna kulli. Sit mä oon silleen, että ei vittu mä haluan nukkua, ei vittu pysty. Sit Misa on vaan, Timo anna kulli. En tiedä pystynkö siihen. Niin vittu läski amma vittu! Mitä mun näppäimistä tekee? Kun mä painan 1, niin plussa tulee perään. Mitä vittua? Whatever you want. Vittu mun nää. Voi vittu. Just kaadoin vittu 0,5 litraa lonkeroa lattia. Voi helvetti. Oi vittu. Onne noin saatana. Vittu se akka ulissa Facebook. Mikä maha tuolla valkoroskämmällä on vittu. Kattokaa mikä makkara maha vittu. Siis vaikka mä olisin neitsyt, niin ei. En panis vittu. Kattokaa mikä läskimaha. Pikku tissit ja läskimaha, huora vittu.